Ja oikein hyvä päivä tosiaan toisen puolen ruutuun, ja vedetään vähän Subnauticaa taas pikkasen eteenpäin. Siellä meidän vessa menee ihan paskaksi, kohta räjähtää paskaksi. Ja on sellainen, niin. Juu, miten tää nyt oli? Missä kunnosta oli? Aha, 22%. No se on ihan jäs. Ups. Joo, kommentteihin tuli kommenttia, että niitä Moonpoolin fragmentteja voi löytyä tota semmoiselta alueelta, missä niitä punaisia hiton hässäköitä. Ja niissä on myös sitten niitä hiton pirrajoita. No ihan mukavia. Joo. Ja sit tosiaan tarvitaan niitä, sitä crash powderia. Powderia, mitä se on? Crashy powder. Käviks mä täällä? Eiku jumalation, se on se hito tulivuori. En mä tainnut käydä se. Käydäs vähän etsiä sitä crash powder. Come on. Niin saadaan ehkä tsäkkä korjattu tämmönen vekoti. Niin katsotaan samalla, jos löydät sitä punaista mömmöä, niin mömmöä kuin mitä hito levää onkaan, niin katsotaan, jos löytyy sieltä niitä juttuja. Missä olisi tuo valo pois, niin ei mene sähköt hirveän nopeasti. Vaikka meillä tuota sähkö on, niin silleen. Kyllä tiedätte. Ai niin, vitsi, voisi tehdä sen taskulampu ehkä. No, ihan sama. Okei, tää on aika ison näköinen luolasto. Onks tässä luola? Ei tää on luola. Selkeä juttu. Kine, se vaan latas. Täällä on luola. Täällä on saljata hullu. Onks tää Crasher? Mä halusin kyllä tutki nää. Mipä pois mua. Mistä päin mä tulin? Puu kun käytetään, kato, onks näissä. Mitä siellä oli? Kultaa. Mahtavaa. Titanium. Kuppariin, se on jees. Okei, mulla on 55 helaa, niin pitää vähän ihmetellä elämää. Ettei lähde elämään. Tossa on taskulamppu. Tää on tämmönen lamppu. Mikä toi? Joo. Onks niitä vielä tuolla? Silver ore. Okei, tää on aikamoisen näköinen mesta. Mutta helvetin pimeät. Tossa jota. Loppuks sit sähköt vai miksi meni vähän pimeäksi? Eikö on se vielä toiminnassa? Uskonks mä mennä tonne? En varmaan uskolla. Ai vitsi, tossa olisi vielä. No, antaa olla. Mitä kaikkea? No niin, en pysty katsoa. Kukku. Reasons. Miten se tuli? Kulta. Silver. No katsotaan se yksikin. Missä hitos se edes oli? Hetkinen, tossa. Missä helkutissa nyt on? Tossa. Juu, kupari. Nice. Hei, täällä on joku. Hei, mikä hitto. Onks mitä löytänyt? Oh shit. Nice, mo. Noin menee. Ei vitsi, mä haluun tonkin. No niin. Ja, no mennään tota basea. Kyhällään meille. Älä tuu kimppuun, tää on hirvees kunnossa, kuule. Tehän tota taskulampu. Se vois auttaa meidän elämä. Juu, mitä hittoa? Aiku tossa... Onks mulla tilaa? Onks ne peräs? Oh, fucking ass. Onks vielä peräs? Ei näy hyvä. Hyppätäs. Jätetään tohon eteen tää. Tuo ikkuna eteen. Noin. Mitä? Mis mä oon? Mä vedessä. Ai vitsi. Noin. Dydi!
en pistä noit syödä noit eläimet. No miten on? Tarvii varmaan yhden veden vaan. Eikö mitä helvettiä mä sekoitan? No just joo. No joo. Just toistepäin. No joo, vedetään noin aamaria. Sitten tehdään meille... Ai niin, tarvitaan happosieni. Eiks mulla oo niitä yhtä? Nyp! Me käydään hake. Tossa on nyt vieressä. Kahdeksan, yhdeksän ja kymmenen. Jes. Nyt. Katsotaan aika kyllä, mitä se tarvitsee. Taas kun on batteria glassi just, joo hyvä. Batteri. Tehän muutama batteri. Neljä varmaan riittää. Sitten mä haluan sitä glassia. Ups. Noniin. Aha, ei mulla oo näköjään. Fuck. Kun on mulla yks magnesiumi löytys. Käydä kattoo, jos löydetään sitä. Tavaraa. Semmosta... Niinkun kvartsia. Vedetään tällä. Missä on kvartsit kaikki? Jumalauta! No, mikä siellä kappi täällä on? Seamoth Fragment, kiitos, en tarvi. Tossa ois. Uksi. Taas nuo suolet tuot kans. No, toki noikin. Tengisin. Tuleeko se päivä? No ihan tuli nopea. Tuolla on tommonen iso jäbä. Ei helvetti, mikä se oli? Eikö mä taisin hyppää tonne jo? Tritruut! Niin tämmöstä alueella vissiin löytyy niitä. Joo. Moonpool fragmentteja vissiin. Käydäs kattoo tuon luola. Olisiko siellä semmonen pommittaja? Onko täällä pommittajaa? Ei oo. Ani, hitto, pitää kyllä... Tossa on happi hyppely. Kivasti loistaa. Joo, se on riittänyt. Joo, mistä mä nyt revin? Mikä hitto toi on? Se on suolaa. Terve. Semmonen luola olisi kiva löytää. Missä on niitä hito pommittajia tosiaan. Missä oot? Pommimies. Tai semmonen kala. Suola ainakin löytyy ihan helvetisti.
Siihen ei haittaa. Mennään vähän tänne korkeammalle. Onko tässä luola? Olisiko tää semmonen jäbä? Kyllä mä tsekkaan. Ai niin, vois kertoa ilmas. Tai mikä toi on tommonen? Yläkerta. Dudy! Hallo? Onko ne tää? Keitto. Niinku niin, se on tommonen iso ukko. Nyt! Pommittaa tänne. No ei sitten. Ei ollut, hei, tuolla on tommonen. Tää myös mä aina halunnut. Sitten mennä beissiin, mennä tekee sen. Missä beissi on? Deep Space Base 2, tuolla. Mikä hito? Oh, oh shit! Se on mennä piraja. Kuoliks se? Oliks se piraja? Vaikko se joku uuskalla? En mä tiedä. Antaa se olla siellä. Mennään mä tänne. Tossa on spedefis. Moi! Eikö se ole Garyfish? Spede oli se mun toisenlainen. Menikö me ohi? En tainnut mennä. On tuossa. Kalat tonne. Onks toi elos? Hirveen pieni toi yksi. On se vielä elos toi. Tuolla on hyvä juttu. Oh, glass. Sitten. Mä varmaan tarvii sen patteri. Upsi. Equipment. Ei kun tuo tools, flashlight. Very nice, nyt näkee tunneleski. Mitäs mä titani? Noin. Joo, tonne menee kupparit, suolat, asemausinen. Milles pitää tehdä oma? Mun on melkein silverillä. Tuonne patterit postaa ainakin. Sitten tänne menee noin. Pidetään yksi patteri mukana. Toi pitää, toi noin. Kohta lataa. Joo. Grass Spider. Vedetään sit yksi tommonen. Tai kaksi. Tänne sit vettä. Yes. Noin. Okei. Okay. Iso akvaario. Sille pitäisi melkein tehdä oma huone. Jos tekisi tommosen korridorin. Joo, tehdään vähän tollasta. Laajentaa meidän beissiä vähän. Ei, täällä ei ollut mitään. On tossa vähän titani mukaan. Mihinkä suunta nyt tehdään? Pystyn mä tekemään tosta noin. Miten tää menee? Miten tää pystyy säätämään tälle? Joo, jos mä sen tohon teen. Noin. Okei, 9.8 toi strengthi. Okei, paljon mulla on tuota titania? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okei.
Se riittäis kyllä, pistäis semmosen foundationin tuohon noin. Sit jos siihen saa semmosen multipurpes-ruumi, just semmosen. Aha, se tulee vielä tolleen, okei. No joo, no hyvä. Noin! Total now 10.5. Paljon... Tossa tulee plus 2, okei, hyvä juttu. Käydäs tuon sisään. Mennään katsomaan, pystyykö me tekemään semmonen akvaario, se nyt semmonen iso. Se kyllä varmaan tarvii lasia helvetisti. Aha, täällä kasvaa ruoho, hyvä juttu. Neljä lasia, mitä helvettiä? Siihen menee ihan hitosti tää kvartsia. Paljonko nyt on sitä? Mulla on yks. Eiks yks lasi tarvinnut kaks? Joo. No, se on hyvä. Se on hyvä se. Ei saa auta muu kuin lähteä etsiä. Lähtevä etti lasi. Mut joo, hei, voitais tätä tähän näin. Jatketaan ensi kerralla. Tää se, tota... Mesta tonne noin, jos mä löydän tota partsia tässä. Mä varmaan off-camera vähän etin. Nopeasti jonkun verran. Ehkä, katsotaan. Niin niin, jatketaan ensi kerralla. Tuolla on ensimmäinen kvartsi. Älä tuu yhtään syömään mua, saatana. Jes, no täältä löytyy saman tien helvetisti. Joo, mut hei. Jatketaan ensi kerralla. Ja silleen. Joo, okei. Ei muuta, mutta tää moro.